Ihan nisee. Joo. Vähän on tosta mennyt vähän vituilleen, mutta ei se niin paha. Niin Nikolai, mitäs meni ammunnat? No vuoro. Kyllä mun mielestä ammunnat meni ihan hyvin, et ei tässä mitään. Joo. Meitsillä olisi yksi tuuni sulle. No, olisi ehkä. Muistatko sellaiset nyt kuin Jarkki? Napattiin tuossa vajaa puoli vuotta sitten. Oli suorittanut tehtävää, mutta hänet kidnapattiin sen jälkeen. Joo. Olen saanut hieman lisätietoja hänestä, että hänet on värvätty Venäjän armeijaan ja hänestä on tehty joku ihmeen supersotilas tai jotain sinne päin. Mä oon tässä tullut tehtäväksi, että sun pitäisi käydä etsiä ja tuoda hänet takaisin tänne Suomen puolelle. Meillä on tuolla päämajassa on kaikki nämä kartat ja kaikki tarvittavat jutut, mitä sä tarvit. Joo. Sä tarvit perustaistelunvarustus ilman punaisen varettia. Laitetaan joku muu hattu, ettei se erotu kilometrin päähän. Ja sorekuorma, että kaikki tarvittavat varusteet, sadepinta aina, koska joudut ehkä tähystyshommia tekemään jonkun verran. Joo. Tuu tonne noin, niin lähetään sitten, niin kerro vähän sulle miten tuunaa. Yksin sä toimitkin tehtävässä. Ei kai siinä. Joo, no ei kai siinä. Meikin voi tavoittaa. Vajaa 10 kilsaa joutui marssin metässä. Ei saatana. Tietää on. Se joki oli ilmeisesti tuolla päin. Siellä on niitten vihollisten kämpi. Sinne päin pitäis mennä. Oi saa. Jumalauta. Vihollista. Seis! Брошенный, навсегда тобой брошенный.
скошены, как цветок на поле скошены. Не нужен стал тебе проигравший боец в борьбе, уже не воин в войне, а цветку в траве. Vittu, rupee pimeäkin tulee pikkuhiljaa. Kai se on pakko vääntää joku leiri tähän näin ja ottaa huomiseen. Eikä tässä muuta voi. Aika paski tässä tuli, mutta saa kelvaa. Русалка на ветвях сидит, там на неведомых дорожках следы неведомых.